Hipsta tipsuta rallallaa. Mä olen Raine. Ja mä olen Niklas. Ja me ollaan tänne Radio Helsingin toimitukseen saatu iki-ihanan Sony Suomen PlayStationin lahjoittama pleikkari. Ja me nyt Niklaksen kanssa tässä perehdytään tähän masinaan ensimmäistä kertaa täällä meidän nyyppänurkkauksessa. Mm-hmm. Mikäs meillä on tässä ensimmäisenä pelinä oikein testissä? No meillähän on siis kaikkien odottama ja ihastuttava ja niin hikikarpalat vaan syttyy, kun me halutaan pelata tätä, siis Wipeout, kaikkein niin kuin klassikoin kaikista. Siis tämän syksyn odotetuin ajopeli, kyllä. Ehdottomasti kyllä. Wipeout Collection. Wipeout Omega Collection huomioi. Jotta tämä pelaaminen ei olisi niinku tarpeeksi tai niinku liian hauskaa tai muutenkaan niinku mukavaa ja asiantuntevaa ja helppoa kenellekään, niin sen sijaan, että me pelattaisiin ihan normaalisti niinku silmät päässä ja korvat päässä tätä peliä, niin otetaan täältä tämmöinen pieni haaste, eli lyödään pelaajalle, joka voi olla vaikka nyt sinä tässä ensimmäisenä, Radio Helsingin upea jo loppuun myyty kangaskassi. Lyödään se tänne Niklaksen päähän, jotta Niklas ei näe, että mitä hän tässä pelaatessa oikein touhuaa. Mäpäs laitan tämän hiippallakin sulle. Saanko tästä muuten sitten henkeä tämän kangaskassi alla? No sä voit kertoa, että saanko sitä sitten henkeä. Näet sä siitä läpi jotain? No näen. Totta. No ota siellä hetki, tehdään tälle yksi korjaus. Noin, ja nyt kun meillä on tää Niklaksen kypärä on modattu ajokuntoon, että hän ei tosiaankaan näe yhtään minne päin on menossa, niin voidaan aloittaa tämä Wipeoutin spelailu sitten. Mä oikein sen suuntaan? No sä et mene tällä hetkellä yhtäkäs mihinkään. Okei. Okay. No, menet vähän oikealle päin. Anteeksi, vasemmalle. Mähän sekoitin vasemmalle oikein heti alkuun. Se on se porsalainen vasemmalle. Se on se kyllä noin. Hei, mitä helvettiä? Nyt loppui tämmönen huijaaminen välittömästi. Onks mä taas jossain niinku... Sä oot ollut tuolla niinku ojassa ja tossa viimeiset 15 minuuttia, että... Niin. Ojassa? Joo, siis tulevaisuudessa, johon tää Wipeout sijoittuu, niin sielläkin on kyllä ojia. Oikeesti, sä menet nyt väärään suuntaan. Dammit. Ja sit menet tonne noin. Minne? Tonne. Maailman ärsyttävin. Se on se, kun sä ajat ja sit se on se kaveri, jonka sun pitää viedä jonnekin juhliin. Ja sit se on silleen, me tonne. Sano oikee vai vasen. Okei, anteeksi, me pahapuuriin. Onko se mennyt vieläkään oikeaan suuntaan? No se vähän riippuu mikä oikea suunta. Elämässä on kuitenkin valintoja. Mä muistan, että joskus 90-luvulla ihmisethän kaahaili kotiin sen takia, että ne pääsivät katsomaan kauniita ja rohkeita. Kyllä. Muistaakseni 17.30. Joo, joo. No. Ritke eli Ron Moss on tulossa Viron keikalle. Hetkone. Tässä. Sä oot nyt kolmannella kierroksella. Oikeesti? Joo, sä metin väärään suuntaan. Joo. Sä äsken päihitit sun kierrosajan jopa yli minuutilla. Eli jos sä nyt... Joo. Eli nyt vaan niinku suoraan eteenpäin. No, kaira pikkasen oikealle vielä. Mut siis sulla on oikeesti mahdollisuus pärjätä tässä pelissä tällä tavalla paremmin kuin mitä oikeasti. Tilanne on nyt se, että sun paras kierrosaika on 2 minuuttia 2 sekuntia. Voinko mä ottaa tän pois? Et. Heitäpä se hiippalakki tänne näin. Näytetään sitten, miten tätä peliä oikein... Hyvä, kun se näyttää vähän niinku meiltä kummaltakin toi. Niin, niin se on jännä, että sillä on naama ja sit sillä on lasit. Niin se niinku se hymyilee, niinku me. Annapa se ohje. Joo, tossa. Tää on mun oikea käsi. Siis yleensä kun mulla on pussi... Jaha, laita vähän vasemmalle. Ja mä laitan vähän vasemmalle. Laita siis vielä enemmän. Yleensä kun mulla on pussi päässä, laita niin mä oon kotona. Joo. Mä kirjoitan mun lähiomaisille ja mun lapsille kirjeen. Joo. Sitten mä otan sen 2 metriä köyttä ja teen siitä solmun ja laitan sen mun vaatehuoneeseen roikkumaan. Sen jälkeen mä otan sen lasagnen sieltä uunista ja laitan sen jääkaappiin siihen lapun, että lapset syökää tästä, kun tulette kotiin, että isi ei ole enää kotona. Mä laitan kissalle myöskin ruokaa siihen lattialle ja sen jälkeen mä menen sinne vaatekomeroon. Otan semmoisen lähikaupan pussin. Yleensä se on muovinen eikä kankainen niin kuin tällä kertaa. Kyllä. Ja kiskasen sen päähäni, menen siihen, otan semmoisen pienen jakkaran, siis vaikka joku kenkätelineen, se on hyvä. Ottaa semmoisen pienen kenkätelineen, sitten mä otan sen köyden sieltä katosta. Joo. Ja mä laitan sen tähän niinku kiristämään sitä pussia vielä ennestään. Mut sitten niinku yleensäkin elämässä, niinku, vähän niinku yleensä käy vaikka mimmien kanssa, että mä rupean pelottaa ja sit mä rupean jänistää. Niin sit mä karkaan siitä tilanteesta, mä oon silleen, että ei, että mä en teekä tätä. Niin. Joten mä otan sen köyden mun kaulalta pois. Mä otan sen pussin mun päästäni pois. Sitten mä otan ne lasagnet sieltä jääkaapista. Joo. Mä otan myös ne kissanruot sieltä lattialta. Mä laitan ne samalle lautaselle, pistän mikroon. Annan pyöriä sen niinku
2,5 minuuttia noin 600 wattissa siellä mikrossa. Sen jälkeen mä avaan tuota Netflixistä Friendien kolmannen tuotantokauden 7. jakso. Ja katon sitä ja maustaan sitten kyynelelläni sen sellaisen ja kissanruuan. Kuulostaa ihan ulmoiset kakkostuokkarit. Niin, mutta siis tää on niinku se mun normaalit olotila, kun mä oon pussi päässä. Sä niinku siis... Sä oot kuin virtuaalisen, vähän vasemmalle. Siis niinku, tää taktiikkahan on tää, että vaan niinku... Meet vähän niinku vasemmalle ja vähän niinku oikealle. Kato, tällähän tää onnistuu ihan näppärästi. Minuutti 34. Oho, eli mä olen voittanut tän jo. Sä voitit tavallaan mut yli minuutilla. Aivan käsittämätöntä tuuria ja taitoa. Tässä on meidän palkintokukkaset, jotka minä nyt otan tästä ylpeänä itselleni. Onks nää kuollu? On nää varmaan. Mutta se on niinku sun elämä. No se on vähän niinku minä sisimmästäni. Ei kun nyyppäilemisiin eikä nörtteilemisiin. Joo, nyyppäilemisiin. Joo. Nyyppäilemisiin. Nyyppäillään kun tavataan. Kyllä. En häpeä mitään. En mäkään. En häpeä yhtään mitään. Kyllä se tänne 2 minuutin videon saa aikaiseksi.